huutamassa huomakummin päälle. Olimme hetken hiljaa kukat välissäni. En halunnut juurikin lähteä, en halunnut päästää häntä ja siksi minulla oli sanottava ääneen jotain, mitä tällaisissa tilanteissa ei pitäisi sanoa. Me emme tapaa enää koskaan. Kuulin Soran sanoissani ja sain verenkilon nousemaan hänen silmiinsä, sen saman verenkilon, joka oli jo voittanut. Minä olen usein tehnyt järkevästi mielestäni kaataminen, kevyesti heilutettuna. Nyt se keinui laineissa, jotka kävivät hänen silmänoksissaan. Ehkä halusin viedä omaa tuskaani ja siksi käytin typerää kieltä. Ehkä vain ollut julma, jotta hän voisi matkalla kidota minua ja tunteettomattani. Tai ehkä kaipasin vielä viimeistä todistusta siitä, ettei hän halunnut lähteä. Olin yhä epävarma hänen sydämensä pulusta, vaikka olin kokoneet yhdessä niin paljon. Sinua kaduttaa, että haet minut luoksesi kaiken sen jälkeen juuri puiskasin. Hätkähdin hänen selvänäköisyyttään, pyyhkäisin hämmentyneenä niskaan. Hän oli ehtinyt leikata tukkani vielä illalla. Hiuksia oli tippunut kaulukon sisään ja ne kutittivat. Ei se mitään, hän ymmärrä. Hän jatkoi. En väittänyt vastaan, vaikka olisin voinut. En silti uskonut, että olisin saanut metsässä aikaan enempää ilman juurtia ylimääräistä huolehdittavaa. Miehet vihjailivat muuta. Minulla oli kuitenkin ollut pakko tuoda hänet metsän suojaan, kun kuulin hänen paineen taudintosta venäläisten lähestyessä armeijan. Se ei ollut tuotettua talo meille, armeijan talo. Metsä oli parempi. Hän oli ollut kuin siikerikko kämmenellä, heikossa kunnossa, hermokuumeen ja tila oli jatkunut viikkoja. Vasta Väysterimme saatua surmassa taistelussa. Miehet olivat antaneet toivon vaikuttava meille avuksi, meille ja juurtille. Olin onnistunut pelastamaan hänet jälleen, mutta sen jälkeen kun hän astuisi edessämme esiintyvälle tielle, en pystyisi häntä enää suojelemaan. Miehet olivat silti oikeassa. Naisten ja lasten paikka oli kotona. Juuritin palattava kaupunkiin. Joisi ympärillemme oli kiristymässä ja metsiin kuin rohupenhassa. Katseet syrjintäaloin hänen ilmeetään. Hänen katseensa oli kääntynyt tiehen, joka pitkin hän lähtisi suon raallaan. Hän piti ilmaa sisään kaiken voimin. Ja hänen ulospuhaltamansa hiiva yritti horjuttaa päätöstämme. Tämä on parasta meille kaikille. Mene takaisin siihen elämään, josta lähdit sanoa. Ei se ole enää sama. Ei se enää koskaan ole.